No niin, tuota, museovirastolle, se Lapin kansassa oli, että niin tuota, lähettäkää ihmiset oikein semmoisia pikkutarinoja ja isoja, miten on hevosia ja lehmiä hoidettu silloin, kun on, tuota, ei ole ollut eläinlääkäriä. Ja kaikki tarinat kelpaa. No minähän, mehän olemme sitten minun vaimoni Annikki, niin alkoi kirjuriksi ja minä istuin toisella puolen tuota pöytää ja minä sanelin. Ja niitähän meni meillä sinne museovirastoon aika monta. Ja sieltä tuli sitten meille palkkioksi kaksi kirjaa. Ja tuota, sitten se Annikki, minun vaimoni, niin tuota kyllästi siihen, kyllä ei hän rupia ennen. Semmoinen oli siinä. No niin, minä vaan sitten uusi tarina. Se oli jatkosota sytty ja taas hevosia otettiin sinne rintamalle. Ja meillekin tuli, meillä oli 4 hevosta, niin että yksi hevonen, 2 oritta meillä oli ja nehän ei kelevannut rintamalle, yksi vanha. Ja sitten siinä oli meillä semmoinen musta tamma. Se oli minun kotikasvatti ja se oli minun nimikkohevonen. Ja isä, se piti laittaa sitten, panna uudet kengät sille hevoselle ja kaikki uudet valjaat. Ja sitten uusi ja hyväkuntoinen reki. Ja reki täyteen heiniä. Ja niin Sodankylhän mennään vanhan Parmanin pihalle. Siellä on hevosenottolautakunta. Ja no minä lähdin matkalle ja minä siinä matkalla mennessä mietin, että no mitenkä minä tämän saisin tämän tamman pelastettua, että tätä ei vietäisi tuota armeijaan, kun tämä on niin hyvä hevonen ja se ainakin se kaatuu siellä. Kuka tiesi, eikä tule ennan takaisin ja mullahan tulee ikävä sitä. Ja no niin, me pääsimme sinne Parmanin pihalle ja se oli meille tuttu mies. Hevosottolautakunnan puheenjohtaja, hän oli tuota Robert Tikkanen. Se huusi mulle, että tuoppa poika se musta tänne. No minä vein. Ja isä keski sanoi, että se on vähän vihainen, niin kuin se olikin. Ja minä sitten sanoin sille Tikkaselle, että sitä saa varoa, se on vähän vihainen. No ei se haittaa, jos se on vähän vihainen. Niin sitten alkoi tarkastamaan, että onko sillä uudet kengät. No ne oikean etujalan otti ensin, niin ja se välillä mulle sanoi, että pietä kurkun alta kiinni. Ja minä se siinä vielä sitä, että niin miten kuiten, mitä minä teen, että se ei tätä ottaisi. Ja niin se katsoi, että täällä on hyvä uusi kenkä ja meni sitten takajalkaa nostamaan. Niin minä pukkasin tuota, tällä peukalolla renthan sitä tammaa ja se säikähti. Ja se pyörähti ja Tikkanen meni, se hevosottolautakunnan puheenjohtaja, se meni nurin sinne maahan ja siellä tuli ärräpäitä ja kaikkia ja huusi mulle, että vie kotiin ja tuo tuommoista hullua ei Suomen armeijalle oteta. Ja no, mullahan tuli hyvä mieli, minä hevosen valjastin, minä olin 11-vuotias silloin. Ja niin tuota, minä se hevosen valjastin ja lähdin ajamaan kotiin. Samalla heinäkuormalla ja tulin pihalle. Isä kysyi, että no eikö se musta kelevannut. Mie, että no olis se kelevannut, mutta kun mie tehin vähän vilskouria, niin se sanoi, että vie äkkiä kotiin, että hullua hevosta ei oteta Suomen valtiolle. Ja no tuliko sinne, loukkasko se Tikkanen siinä, mie, että ei sille tullut mitään. Mutta sanoi, että niin vie kotiin hopustittomaan. Ja no ei se isä minua siinä moittinut eikä kehunut. Sitten toisena päivänä hän antoi mulle 5 markkaa rahaa palkkioksi, että minä toin sen hevosen kotiin. Semmoinen tarina oli sitten.